Moi! Mun nimi on Miina. Tervetuloa joogaamaan mun kanssa. Tehdään lyhyt harjoitus selkärangan mobilisoimiseksi. Esimerkiksi tosi hyvä toimistopäivän jälkeen. Aloitetaan nelinkontin asennosta. Tuu nelinkontin asentoon niin, että kämmenet on suoraan hartioiden alapuolella ja polvet on suoraan lantion alapuolella. Katse kohti mattoa. Muutama hengitys tässä. Nenän kautta sisään. Nenän kautta ulos. Ja seuraavalla sisäänhengityksellä tuo katse maton etulaitaan, notkista selkää. Ja ulos hengityksellä pyöristä selkää, katse tulee kohti takaseinää. Ja sisään hengityksellä notkista selkää. Jatka oman hengityksen tahtiin. Ulos hengityksellä pyöristys, nosta lapojen välistä. Ja sisään hengityksellä nikamalta notkista. Oikein tunnustele, miltä liike tuntuu. Selkäranka saa tässä hyvää liikettä. Vähän rauhallisemmat, täyteläisemmät hengitykset kuin normaalisti. Ja seuraavan uloshengityksen jälkeen omaan tahtiin tuu keskelle. Laita silmät kiinni tai katse kohti omaa mattoa. Rauhallinen hengitys. Nenän kautta sisään, nenän kautta ulos. Ja lähdetään täältä neulan silmään. Tuo vasen käsi vaakatasoon. Ja sukella vasen käsi oikean käden alta, niin että saat vasemman käsivarren ja ehkä vasemman posken lattiaan. Jää joko painamaan oikealla kädellä alustaan tai tuo oikea käsi koko matkan pään yli. Kumpi tahansa tuntuu hyvältä. Lantio pysyisi tasan. Iso kierto selkärankaan. Muista hengittää vatsaan. Rentouta kaikki ylimääräinen. Täältä paina oikeaa kättä alustaan. Puretaan samaa kautta. Eli tuo vasen käsi hitaasti vaakatasoon ja takas oikean käden viereen matolle. Selkäranka suorana. Katse kohti omaa mattoa. Ja tehdään toinen puoli. Tuo oikea käsi vaakatasoon. Sukella oikea käsi vasemman takaa niin, että saat oikean hartian kohti alustaa. Ehkä saat oikean posken alustaan. Vasen käsi voi jäädä painamaan kohti alustaa tai voit kävellä vasemman käden kohti maton etulaitaa. Ja hengittämään tässä kierrossa. Puolet saattaa tuntua tosi erilaisilta. Tuo vasen käsi takas pään viereen. Paina vasenta kättä tiiviisti alustaan. Pura samaa kautta tuo oikea käsi vaakatasoon ja matolle vasemman käden viereen. Pari hengitystä tässä.
Hyvä, jatketaan täältä seuraavaan liikkeeseen selin makuulta. Sillan aloitusasentoon. Tehdään pientä lempeää siltaa. Tuo kantapäät niin lähelle takapuolta, että pystyt sormilla kutittelemaan kantapäitä. Tuo selkäalustaan, leuka vähän lähemmäs rintaa, saat selkärangan suoraksi. Hengitä täältä nenän kautta sisään, nenän kautta ulos. Ja seuraavalla sisään hengityksellä paina käsiä alustaan ja nikamalta nosta lantiota vähän ylöspäin. Ja ulos hengityksellä nikamalta rullaa alustaan. Sisään hengityksellä nikamalta rullaa ylös ja ulos hengityksellä alas. Jatka oman hengityksen tahtiin. Ei tarvitse olla kauhean iso liike. Ota sitten kädet mukaan, niin että seuraavalla sisään hengityksellä lantio nousee ja kädet tulee samaa tahtia koko matkan pään yli lattiaan ja ulos hengityksellä. Lantio tulee takas alustaan, samaa tahtia kädet tulee lantion viereen. Sisään hengityksellä kädet ja lantio nousee ylös. Ja ulos hengityksellä palata kädet takas lantion viereen. Jatka 2 kertaa oman tahtiin. Tunnustele nikamien liikettä. Minkä jälkeen omaan tahtiin pysäytä. Kädet alustassa, lantio alustassa. Et täältä voit tuoda kädet T-asentoon vartalon kummallekin puolelle. Kämmenet voi olla kohti lattiaa. Ja täältä lähde liikuttaa polvia puolelta toiselle. Vapautus alaselälle. Jalat on niin kuin tuulilasin pyyhkiät. Rento liike. Pysäytä jalat keskelle. Voit tuoda kämmenet vartalon viereen, päästää kämmenet kohti kattaa. Hengitä vatsaan. Tuo vielä polvet syliin. Joko ota halausote polvista tai toinen käsi toiselle polvelle, toinen käsi toiselle polvelle. Apana-asana. Irti päästämisen asento. Anna kehon tuntua painavalta. Rentouta kaikki ylimääräinen. Anna hengityksen pyöristää vatsaa. Nenän kautta sisään, nenän kautta ulos. Palata jalat takas alustaan. Joko jätä polvet nojaamaan toisiaan vasten, liikuta jalkateriä maton sivuja kohti. Tai toi jalat suoraksi. Pieni rentoutus selin makuulla savasanassa. Rentouta koko kroppa.
integroidaan tämän äskeisen harjoituksen hyödyt. Huomio kehon tuntemuksissa. Lähde syventämään hengitystä. Sisään hengityksellä vatsakohoa kohti kattoa. Ja ulos hengityksellä napa tulee lähemmäs selkärankaa. Liikuta sormia ja varpaita. Pyöritä nilkkoja, pyöritä ranteita. Käännä päätä puolta toiselle. Ja omaan tahtiin tuu jommalle kummalle kyljelle. Käsi pään alla tukena. Ja käsien avulla tuo itsesi mihin tahansa istuma-asentoon. Tuo kämmenet yhteen sydämen eteen. Kiitos harjoituksesta. Namaste.